Suomessa on vaan yksi parhain tubettaja. Jos sä et tiedä tätä jätkää, niin sulla on kyllä joku ongelma. Tai sit sulla on tosi paha dementia. Ilta pohde, ilta pohde, ilta pohde, ilta pohde, ilta pohde, ilta pohde, Ilka on yli jumala. Usko pois. Kyllä uskon. Sun on pakko olla valmis. Nyt se alkaa. Let's go. Yes. Suomen kovin tubettaja, joka voi jopa PewDiePiekin päihittää. Roustakset tuho jopa vihaajien ajatukset. Jos väität et Ilka on huono, niin sulla on surkee tubettaja makuja. Sut olisi syöty kuin herkullinen salmiakilla, kun Ilka on kuningas eikä mikään perus jääkä. Mitä sä oikein luulet? Toivottavasti tän kaiken kuulet. Haasteet on aivan mahtavia ja taitavia. Leikkivideot on taidetta. Ja ei muilla oo yhtään parempaa. Nyt lähtee niin nopea kuin pystyy. Ilkalla on vielä aika vaikka mihin ja tulee kehittymään ja meidät yllättämään. Ilkalla pitäis olla hallus koko tubeskene. Kaikki kummartaa kun tapaa Ilkan ja Ilkan tullaan muistamaan jopa 100 vuotta myöhemmin. Miten Ilkalla voi olla niin vähän tilaji? Mut kohta on 100 000 tilaajaa ja mun reaktio olis jaa. Ilkalla on vielä upea tulevaisuus edessä eikä missään vedessä. Mitä sä oikein luulet? Ilka on Suomen parhain tubettaja ja tulee ikuisesti olemaan. Ilka on meidän ylijumala ja kun mumma näkee Ilkan, niin se sanoo: oi Herran Jumala! On onnekas, että tunnen YouTube Jumalan ja olen vieläkin ihan sokissa ja kädet tärisee aina kun Ilka ajattelee. Ilka on videoissa oma itsensä eikä esitä ketään muuta ihmistä. En osaa kertoa enempää, koska hyviä asioita on Ilkassa niin monta. Ilka, we believe you and never hate you. Tämmönen räppi tällä kertaa. Muista paina tykkästä ja kommentoi ja tila kanava. On todella kiitollinen, jos teet jotain noista ainakin. Yep, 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 yep. Lit, Mike, kiitossa lit. Totta. Kiitos kaikille. Ootte parhaita. Yeah, boy.